Sinä siellä, joka ajattelet salaa, että business voisi mennä paremminkin. Ja ettei se tuntuisi siltä, kun yrittäisi sytyttää märkää halkoa PowerPointilla. Sinä, jonka tavoitetila on liian arvokas hukattavaksi. Nykytilasi ei ole mikään paikka. Se on jarruttava mielen tila. Mistä toi ääni kuuluu? Satamasta päin. Jos kuulet ääniä, saatat olla aivan satamallisen käsittelyn tarpeessa. Tänään on suuri päivä. Tänään otat ensimmäisen askeleen kohti paikkaa, jossa on puitteet ja osaaminen unelmiesi toteuttamiseen yhdessä. Consulting. Täällä me tutkimme, minne sinä ja asiakkaasi haluatte yhdessä mennä. Ja selvitämme, miten sinne päästään ilman sakkokierroksia tai työryhmätraumoja. Branding. Rakennamme sinulle oikean brändin. Se ei ole vain logo, värejä tai yksittäisiä kuvia ja sanoja. Se on hallittu ja arvosi kiteyttävä tunne, jonka ihmiset saavat, kun kuulevat brändisi nimen. Me teemme siitä kokonaisen tarinan, johon halutaan mukaan. Digital. Ja sitten me viedään se tavoiteltu tunne sinne, missä ihmiset elävät ja tekevät päätöksiä. Verkossa, somessa, sähköposteissa ja ehkä jopa TikTokissa. Digikanavissa läsnäolo on vähän niin kuin huumorin taju. Jos sitä ei ole, sen kyllä huomaa. Activation. Ei sakkaan sekoittuvaa mainontaa, vaan kiinnostavia, kaupallisia tositarinoita. Kohtaamisia, jossa ihmiset eivät esitä mitään. Kohtaamisia, jotka muuttavat ajattelua ja markkinaosuutta siinä sivussa. Saavutusten juhliminen saa tuntua hyvälle. Saat nauraa kanssamme ja saat nauraa meille. Tavoitetila ei ole hypeä. Se on se fiilis, kun asiat alkaa mennä niin kuin niiden aina olisi pitänyt mennä. Kun oikeita asioita tapahtuu, eikä satu, se kuulostaa The Satamalta. Kiitos kun sain saavuttaa. Yhdessä. Tuntuuhan tämä hyvältä, kun vihdoin selkeytyi, miten tavoitetila saavutetaan. Oikeastaan olen jo perillä, kun oikeita asioita tapahtuu. Jos sun strategia ei tunnu kropassa, sä et ole elänyt sitä täysin. The Satama. Tavoitetilasi on täällä. Kohta olet onnellisesti perillä.